Antoni Honka, puolustaja, lempinimi Honksi. No varmaan se on toi, kun käy vähän palloa potkimassa tuossa pihalla ennen jäälämmittelyä. Mä räppiä tykkään kuunnella hallille tullessa ja sitten ne peli. Mä sanoisin, että Salmi ja Mikko olisi hyvä siellä, että ehkä voimassa ei niin pärjäs, mutta sitten älliä löytyy aika paljon ja hyvää henkeä sinne. Se on toi Lahtisen Severi, sillä vähän aina tuppaa unohtuu vähän mitäkin. Niin. Kyllä mä joudun sanoa varmaan tuolta koripallopuolelta ja LeBron James. Varmaan se on toi Hurrikaani Tortilla Buffett. Mä sanoisin, että Sählä Salonen siellä saisi aika hyvää henkeä porukkaa ja hyviä juttuja tulisi sieltä. Mä veisin ekana satamaan ja sen sataman kahvilaan ja siitä hyvä jäätely. Antti Kalakuris. Ei oikein kumpikaan, että on vähän kehnoja molemmissa, mutta ehkä historiasta. No ei niistäkään ei oikein kumpikaan, mutta ehkä koulukirja, siinä on vähän vähemmän sivuja, niin ei tarvitse niin paljon lukea. Mä sanoin, että ulko-